sillä lailla, että kun otat kuvia. Otat paskun kuvia. Vähän ulkokurvista. Hyvä.
Topi! Kyllä. Noin. Jepa. Nätti. Hyvä liku. Kyllä peli tää pitkä. Kyllä peli. Se on hyvä. Se on siellä aukeaa. Se on siellä. Hyvä. Hieno. Takaisin. Thank you.
Ei kyllä pidä. Eksi alle ja kolme. Niin on. Tää vieläkin korjaa. Siinä on mulla holaria. Ei rollannu jo. Hyvä. Ei reaktio. Melkein se mahdoton pörö tuli sieltä. Ei. Melkein.
Wow. Se voi olla paikoissa. No, oikealle puolelle. Se on ihan hyvä pelaa. Hyvä linja oli. Kive. Onko se on joka hieno lähestymä? Oi. Arpamo. Mä sanon sen pelaajan. Eli kuitenkin.
Ihan kelpo. Ui. Se on vissiin vähän märkä. Pro väli. Ei se sisälle, mutta onpa pitkä. Ah, demi. Voi vittu. Ei, tulee.
todennäköisesti meillä on opinnot siinä vaiheessa kaikki, että me ei ehkä pysty samalla toisella järjestelmällä. Toivottavasti jos on muuta, että voimme haastaa. No, mutta haastumaan, me ei näytä syödä. Täällä sitä on, että pystyy me kohtaa sinne kanssa. Mutta mennä, niin on hyvä, että me kohtaa valmiita. Ollaan synkissä. Siellä on nyt sähkönimiä tai jotain. Jäi. Tää päästä ei sitten pois ajan. Meneekö tuota joku salainen antari, mistä mä en tiedä? Siellä on proova. Siellä on rauha. Aakko täällä lopussa.
Kyllä. Hyvä. Paikalta aivan karmea veto. Hieno. Hieno. Komeeta. Istu. Ai. Oi. Hei. Kyllä. Hyvä. Pitää se
siitä. Hyvä. Hyvä, jatkaa samaa linjaa. Ei pitää, vähän löysin. Kuoli jos en tiedä miten pitkällä otti. Hyvä. Kuppiin. Alas. Hyvä.
Kumpi pelaa? Mä voin pelaa. Tilanteet vaihteli aika paljon. Kärjessä taisi käydä kaikki neljä miestä, jotka kärkiryhmässä heitti kukin vuorollaan. Ja kolmos sija meni jaetulla sijalla, eli sadondetillä jouduttiin ratkaisemaan voittaja siitä. Ja kolmannen sijan otti Topi Palsa, tuloksella -5. Toiselle sijalle tuloksella -6 Juuso Riittinen. Ja voittaja hienolla 58 kierros tuloksella -8 Riku Happonen.